Tervehdys, arvoisat katsojat. Tässä on muutama taulu, mistä oli puhetta. Eli tässä on niin kuin pari taulu. Tämä niin kuin, vähän niin kuin toisiinsa dikkaa toisista. Ja nämä on nämä kalliit kehykset. Että nämä maksoi joku, vaikka nämä on tehty vuonna 1997, mutta nämä on kehystetty euroaikaan. Että tämä maksoi töineeni noin 500 näiden kehystäminen. Että ei ole kyllä halpaa. Eli näistä se huutokauppa voisi varmaan jossain kohti pitää, että jos joku haluaa näin. Että nämä on kyllä aika hienot kehykset ja passepartoutkin on tämmöinen valkoinen, missä on mustat sisäreunat. Että ei ole mitään halpaa shittiä näe kyllä. Mutta joskus oli intoa tehdä noin taulut, että ehkä taulut olisi sisältö olisi voinut toisenlainen, mutta nämä nyt on tämmöiset ja näillä mennään. Ja sitten oli puhetta siitä lintutaulusta, mutta sitä mulla ei enää löydy, että se on mennyt johonkin. Mutta tämä hirvitaulu on tuossa. Tämä on pikkasen isompi kuin noin, mitä mä oon muutaman tehnyt. Ja toi hirvitaulu, että tässä oli puhetta, jos toi niin kiinnostaa, niin postikulilla lähtee hirvitaulu sitten tälle yhdelle henkilölle, jos ensi viikon laittaa viestiä. Niin saa ton hirvitaulun seinälleen, jos haluaa. Ja tässä tosiaan näistä varmaan voisi huutokaupan vääntää näistä tästä asetelma, maljakko omena asetelmasta. Tämmöisiä töhryksiä nämä on, mutta onpahan kuitenkin.